Joo, eli täällä Amussa haastattelussa Kaiken se kestää -elokuvan pressinäytöksessä näyttelijä Malla Malmivaara. Ja alkuun kysyisin, että miten kuvailisit tätä leffaa asiasta tietämättömille? No, tämän elokuvassa on sisältöä. Tässä on elokuva, joka on samaan aikaan, siinä on huumori, että tragediaa, joka tavallaan tekee siitä hyvin totuudenmukaista. Ja tämä on elokuva, jossa käsitellään vanhemmuuden tematiikkaa, perhesuhteita, sitten tässä jättu 70-luvulle, jossa käydään myös seksuaalisen vapautumiseen liittyvää tutkimista niin sanotusti. Joo. Siinä on paljon semmoista selviytymistarinaa, ja se on ihana se, mikä tässä elokuvassa on mun mielestä pääasia, niin vielä tämä, että tämä on poikien eli lasten näkökulma, josta katsotaan. Joo, millainen tämä henkilö, tämä sun oma roolihahmos on? No, mun roolihahmo on selkeästi, hän on avioliitossa, jossa ei enää kommunikaatio pelaa. Ja on selkeästi enemmän, no miten mä voi, ei, tää on, siis hän on monimutkainen henkilö, siis niinku mulla on ristiriitaiset tunteet tätä ihmistä kohtaan. Hän tekee valintoja selviytyäkseen ja jotta voisi kasvattaa myös lastaan, mutta tavallaan se kommunikaatio puuttuu sit häneltä itseltäänkin. Joo, mä sanoisin, että tämä henkilö yrittää selviytyä. Joo, no sitten millaista tätä hahmoa oli näytellä verrattuna esimerkiksi aiempiin rooleihisi? Joo, no tavallaan tämä kuulostaa ehkä ristiriitaiselta, mutta tämä oli ihanaa näytellä, koska tässä oli oikeasti funtsittavaa, tässä oli kelattavaa, se oli haastavaa ja sitten se oli myös, siinä oli jotain, mihin kuitenkin samaistuu, ehkä ei niinkään tähän henkilöön niin, vaan siihen niin kuin tapahtumiin, jota tässä niin kuin tälle ihmiselle käy. Se oli äärimmäisen mielenkiintoista ja aika syvällistä. Joo, no tässä elokuvassa on paikoin hieman tämmöinen synkkä tunnelma, niin näkyykö toi elokuvan tyylilaji sun mielestä niin kuin kuvauspaikan tunnelmassa? Minkälainen meininki siellä oli? Musta tuntuu, että meillä itse asiassa kaikilla tekijöillä on ollut semmoinen, no kaikki on kommentoinut oikeastaan niin, että tämä oli ihana tehdä ja niin kuin ei tuntunut yhtään, ei se tuntunut siihen tehdessä mitenkään niin rankalta, miltä se sitten tuolla tuntuu katsoessa kenties. Ja se johtuu varmaan siitä, että meillä oli todella hyvä työryhmä, erittäin hyvä. Visa on koonnut kaikki henkilöt, joita siinä työskentelee, niin itse ja saanut valita siihen. Ja on luonut sellaisen ryhmähengen, jossa on turvallista olla, jossa on keskusteleva ilmapiiri. Ja meillä oli kyllä todella hauskaa myös. se keskustelu tekee siitä ja mielenkiintoista. Joo, mennään sitten hieman myös muihin aiheisiin. Sä teet ilmeisesti musiikkia duona tämän Pihla Viitalan kanssa. Joo, tässä te olitte vähän kilpasiskoja vähän tässä leffassa, niin millaista oli nyt näytellä hänen kanssaan? Joo, ei ole kyllä, kilpasiskoksia ei lainkaan olla oikeassa elämässä, että me ollaan enemmänkin on ollut semmoista ihailua ehkä toisten ajatuksia tai tekemistä kohtaan, että oli tosi kiva näytellä kyllä. Se perustuu siihen luottamukseen, että voi näytellä mitä vaan, että voi näytellä sitten niitä kilpasiskoksiakin ja näin poispäin ilman, että se vaikuttaa oikeassa elämässä, että siis näyttelemisestähän siinä on kyse. Kaverin kanssa pääsi kuitenkin näyttelemään. Joo, se on ihanaa ja musta tuntuu, että se on mielenkiintoista seurata, että miten sekin
työsuhde edistyy. Joo, no mitä sä voit yleisesti ottaen kertoa sun musiikkiurastas tai millaista musiikkia sä tykkäät itse tehdä? Joo, mä tykkään tehdä tosi monenlaista ja nyt mä oon valinnut tällä hetkellä, mä teen hausemusiikkia. Mä tykkään hausemusosta, siinä on mun mielestä ihan semmonen, no se rytmi ja se musikaalisuus, mitä siinä kuuluisi olla mun mielestä. Mm-hmm. Ja se, että miten sekoitetaan eri tyylilajeista siihen biittiin. Ja afrobiittiin mä tykkään kuunnella hirveästi ja sitä mä en kuitenkaan sillä lailla. En tee, mutta että se kyllä mua kiinnostaa niin kuin elektroninen ja sitten mua kiinnostaa sotkea siihen kaikkea akustista ja semmoista analogimeininkiä. Joo, no sitten loppu vielä kysyisin, että mikä pitää sut kiireisenä nyt loppuvuonna? Onko sulla projekteja käynnissä? No, mä itse asiassa aloitin niin taideen tutkimuksen opiskelun ja TV- ja elokuvahistoriaa. Tutkimuksen. Ja sitten mä meinaan tehdä tuota musaa ja kirjoittaa. Eli mulla tällä hetkellä on tässä nyt semmoisia niinku suurempia töitä, että on vähän kaikenlaista ja näin poistaan. Sitten mä keskityn tuohon, mikä on itse asiassa hyvin mielekästä. Joo, kiitos oikein paljon haastattelusta. Mukava elokuva oli. Jees, kiva, että tykkäsit kuitenkin.